Hyvä, jatka. Hyvä asento ja meno. Just noin. Ei oo paljon tehtävää enää tänään. Anna palaa vaan. Noin. Ei siimaa oo sille. Just näin. Ei siimaa. Hyvä. Pidä rytmi. Pidä väkisinkin. Nukuit. Just noin. Loppuerä ihan justi, paine pysyy. 20 sekuntia. 10 sekuntia tulee. Pidä paine, älä päästä sitä lähelle. Pidä paine, älä lopeta aina kun. No hyvä.